Kello on nyt 5 aamulla ja on ekaa kertaa sairaana. Enpä taida mennä töihin todellakaan. Älysin tuossa just äsken mennä penkomaan noita kaappeja ja katsoa, että löytyisi aspiriinia tai jotain. Mutta kun kaikki on Saksassa, niin ei viitti mitään tuntemattomia pillereitä ottaa. Pitää varmaan googlailla tästä ja katsoa, jos joku niistä näyttää järkevältä. Muuten otan sitten vaikka vitamiineja tai mitä ikinä. Kivasti on nyt helpottanut kuitenkin olo vähän, koska eilen tuli oksenneltua ja vaikka ei nyt kuumemittari on, niin voin sanoa, että jossain siellä ehkä 40 hujakoilla se kuume pyörii. Aika kova juttu. Ei pystynyt edes vettä juomaan, vaan siis sekin tuli ulos heti. Tuolla on oksukippo. Se punainen. Toivottavasti ei tarvitse käyttää sitä enää.